Kohu Sami Nikun ympärillä on viimein saatu päätökseen. Koko soppa lähti liikkeelle, kun JYPin tuore päävalmentaja Mikko Heiskanen penkitti puolustaja tähden vajaat 2 viikkoa sitten ja kielsi vielä tulemasta hallille seuraavana päivänä. Nikulle riitti ja siirtospekulaatio alkoi. Maanantaina Nikun siirto Ilvekseen varmistui. NHL:ssä 5:nä kautena pelannut Niku tunnetaan loistavana luistelijana sekä taitavana tehopelaajana. Ilves saa riveihinsä SM-liigan puolustajien pistepörssin kärkinimen. Minun papereissani Niku on taiteilija pelaaja. Hänet tunnetaan sieltä kaukalosta rohkeana kiekonpitäjänä, hyökkäävänä pakkina ja pikkuisen sellaisena riskialttiina. Hänessä on sellaista jotain arvaamattomuutta, mitä oikeastaan kenessäkään muussa pelaajassa ei ole.